Okei, Niilo, miltä kahvi maistuu? Kahvi maistuu ihan hyvältä. Eli me kehdataan tarjottaa kahvia nyt sit lauantaina kaikille katsojille, kun on Ropsia vastaan ottelu. Joo, kyllä ihan ehdottomasti. Mä en ihan hirveän usein kahvia jo, mutta tää ainakin maistuu ihan hyvältä. Että on aika paljon ollut reenejä ja pelejä tossa. Että aika paljon ollut vaan palauttavia reenejä, sitten joutunut valmistautumaan seuraavaan peliin, mutta katsotaan nyt, mulla on ollut pientä vaivaa tossa, mutta ei ole mitään vakavaa ja luulen, että on pian taas pelikunnossa. No, mites toi Kapin pelistä ei enää puhuta, mutta kun se vaan, että lauantaina meillä on Kapin juhlan niin yhteydet juhlat fanien kanssa, mutta niin vieläkö se on tuo mielessä tämä Kapin ottelu? No, se aina vielä tulee mieleen. Kyllähän se oli tosi hieno juttu ja mäkään en oikein koskaan voittanut mitään, niin kyllähän se oli tosi iso juttu mulle ja koko seuralle. Mutta keskitytään nyt lauantaina siihen Veikkausliigapeliin Ropsia vastaan ja sieltä pitäisi voitto tulla. No, Rovaniemen palloseura on aloittanut kauden todella mahtavasti ja muuta. Onko Ropsissa semmosia sun ikäisiä junnupelaajia, jotka pelaa samassa maajoukkueessa ja muuta? Joo, kymppipaikalla pelaa Lukas Lingmani, aika taitava pelaaja, sitten niillä on lainassa Lassi Lappalainen. Siinä on semmoinen kaksikko, että niitä täytyy olla tarkkana niitä vastaan, kun pelaa. No, joko valmennus on käynyt niin kuin Ropsin kimppuun, niin olet katsonut klippeitä ja muuta Ropsista jo? Tänään vähän puhuttiin läpi, mutta varmaan huomenna käydään vielä tarkemmin. Sitten nähdään, että kyllä me on vähän niiden pelejä seurannut ja tolleen, mutta huomenna sitten tarkemmin käydään läpi. No, kuinka paljon sä muuten seurat niin kuin, muita pelejä ruudun kautta ja muuta jälkeenpäin? No, en mä jälkeenpäin ihan hirveästi. Ja nyt on ollut aika silleen, meillä on ollut paljon pelejä, niin ne on mennyt aika paljon päällekkäin silleen, että ei ole kerennyt seuraa, mutta aina kun on vapaata omista peleistä, niin kyllä mä sitten seuraan muidenkin pelejä. Miten tulee Hakan pelejä seurattu? En ole yhtään Hakan peliä vielä seurannut, mutta kyllä mä niiden äijien kanssa juttelen aina välillä pelien jälkeen ja kyselen, miten on mennyt ja tälleen. Että kyllä mä tuloksia seuraan. No niin, entäs sitten varmaan kovin odotat myös Maarianhaminan ottelu sitten vai? Joo, se on tosiaan ensi viikon, olisiko ollut lauantaina, että mä en Kapissa päässyt pelaamaan niitä vastaan, niin nyt olisi kyllä tosi kiva päästä pelaamaan Aapoa vastaan. Toivottavasti molemmat pääsee pelaamaan silloin ja varmasti hieno peli tullut siitäkin. Miten muuten, niin oletko sä paljon velipojan kanssa jutuissa ja muuta niin kuin jalkapallosta? Joo, kyllä me melkein joka päivä jutellaan ja ihan muustakin kuin jalkapallosta, mutta... No mitä muuta sä niin kuin täällä Turut harrastanut nyt jalkapallon lisäksi sitten? No, en mä hirveesti harrastanut mitään, aika paljon me ollaan näiden joukkueiden kanssa käyty pihalla ja vähän heittelemässä frisbeitä ja semmoista. Tuolla on aika hienot säät, niin pitää olla kyllä paljon pihalla. No, onko sä Turku ollut ennen tuttu sulla kaupunki jo? En ole hirveesti Turussa ennen ollut, että ainoastaan pelireissuilla on ollut, että silloin en ihan hirveesti kaupunkia nähnyt, mutta tässä nyt on aika paljon nähnyt nyt tämän puolen vuoden aikana, että on kyllä hieno paikka. No, kenestä pelaajasta on tullut semmoinen kaverin kanssa eniten liikun kaupunkilla ja muuta? No Mikko Kuninkaan ja tuon Pennin kanssa me ollaan aika paljon oltu ja sitten Penni ja Totu ja Lassi ja näiden kanssa. Kyllä mä kaikkien kaatuu myöhemmin toimeen. Mutta olisit käynyt Kuninkaan kotona jo vai? Oon käynyt. Hei, kaikki lauantaina kupittaa alle 13.30. Silloin tarjollaan tätä kahvia ja hyvää pullaa. Kaikki paikalla silloin. Enemmän yhdessä. Filter!